Valkari Dexblade, rakas pukki. Se on se ensimmäinen vaara. Silloin pitäisi jo juosta, silmät kiepakoon heti. Joka on myös Ylväs ja Jalo. No kyllä pukki on. Tai oli. Ei enää. Kun on suomalainen mies, perkele. Suomalaisuus voi painua vittuun. Pukki ei halua asua samassa maassa, missä te, jotka luette näitä kysymyksiä. Onko pukki koskaan käynyt Pihlajakadulla? No tämä oli varsin. Ota vielä piilossa. Stearini! Viimeinen kysymys! Pukkias, ei musa! Hiljaa! Saanut tuosta musiikista tarpeeksi! No tämä nyt vielä menee, mutta no niin. Viimeinen kysymys! Alsterin! Englanniksi sitä ei olekaan vielä saatu! And no booze makes Santa dull boy. Kysy! Osterin! Pukka on hommannut teille lahjan tälleen 8-vuotis juhlavuodeksi! Kaikki! Miks on tautanut minua? Noni, se on nyt tehty! Please! Antakaa pukille se! Tuokaa takaisin se! Mitä pukki ajaa! Te ette kadonnutkaan maailmasta! Niin pukkia muuttui siinä yhdessä kohtaa juuri vodkaksi, mutta eihän pukki itseään voi juoda. Ei jos sitten aloitte, mutta kyllä meidän alkossa oli vielä alkoholia pukki, mutta kyllä pukki tietää kaikki maailman alkoholijuomien sijainnit. Ja kyllä se oikeasti kaikki oli katoamassa, mutta pukki nyt toi ne takaisin. Joten niin kuin aina, hyvää tulevaa joulua teille kaikille, jotka eivät katso tätä. Hei!